Terve. Tänne vähän aikaan. Motosta tehnyt video, ne tehdään vaihteet yksi tämmönenkin. Joo, tässä on. En tiedä onko ollut millainen tapaus tässä mettä. Täällä on paljon tällä seudulla muutenkin laho vikaa, mutta en tiedä onko kirjapainaja vai mikä, onko juuri kääpä vai mikä aiheuttaa. Tulee harmillisen paljon lahoa. Lahoa tästä leimikosta, että olis piru nättiä tukkii muuten, mutta lahoa tulee, pystykuivaa tulee harmillisen paljon. Näkerretään tätä nyt tässä videossa sitten tämmöstä. Vielä olisi päällä kuukausi, kun tulee uusi kone. Alkaa pikkuhiljaa toivoa, että menisi nyt pikkasen nopeammin. On nyt taas jouduttu. Yllätys. Osia. Tuurikaveri kanssa aika tiuhaa tahtia laittelee. Jos se kesä sieltä pikkuhiljaa tulisi, niin koneekin saapu sitten. Se lensi sinne. Joo, aletaan loppu talvileimikoit varmaan nyt tekemään, että alkaa kevät uhkaavasti sieltä tulemaan. Ei paljon enää talvileimikoilla oppia asiaa. Ennen kuin kelit menee, niin tehdään näitä viimeisiä nyt pois. Toivotaan, että ostomiehet on saanut ostettua sitten kesäksi hyviä kesäleimikoita. Pieni mäen kyllä tässä kohtaa. Joo, en tiedä johtuuko, ei sitä nyt koko leimikko näin lahoo, että en tiedä onko se tää mäkisyys mäetöyräs, mikä tästä sit vielä tekee vielä enemmän, että tätä lahoo vikaa näin paljon vai. Siirretään tonne päin, että saadaan. Mutta kun vähän kuuluu tätä paukettua runkolukosta, niin meillä meni edellisviikolla meni letku tosta keskinivelestä. Se piti hiekka puhaltaa samalla toi runkolukko, mutta se sit ilmeisesti vähän niin unohtui. Tai no ei se unohtunut, kyllä tuo huoltomies sitä putsas cleaneri kans, mut ei se nyt cleanerist kyllä auttanut näitte leimikoitten jälkeen. Käydään sit hallilla hiekka puhaluttaessa. Samalla sit öljyjen vaihtoja. Se oli niin laho pystykuiva. Se on niin laho. Ei, nää on niin laho jo nää pystykuivat, et ei. Ei ne mennee palasiks. Tossa oli hyvä keskustelu työkaveri, ketä ajaa ajokone, niin se laittoi. Oli pari kilsa ajomatka ja se laittoi sit tabletista kuva, kun se kuunteli siinä
samalla jotain video tai jotain, mikä ohjelma se just mahtoi oli. Tuo, siitä nousi kauhea häly, siellä muutama yrittäjä oli, että jos hänellä olisi töissä, niin kyllä lopputili tulisi, että heilahtaisi, että tuo saatana siellä tehdään töitä eikä mitään tabletteja katsele. Ja no se ei montaa tuntia ehtinyt ole, kun työkaveri poisti sen. Mä tein sit pienen provo samaa ryhmää mä ajattelin, että tuo saa kunnon härdeli aikaiseksi, mutta ei se ottanut niin paljon tulta purjeisiin se keskustelu, kun mä ajattelin, että siellä olisi saanut hyvin raivostettua muutamia yrittäjiä, mutta ei se sitten oikein ottanut enää tulta purjeisiin. Mutta sitä mä ihmettelen sitä, että ei tää nyt mitään katsomaan tietenkään pysty. Mutta en mä sitä ymmärrä, että jos sä saat aikas paremmin kulumaan, jos sulla pyörii tuossa taustalla joku ohjelma tai äänikirja tai jotain, niin ei oo sit ilmeisesti kauhean hyväksyttävää niissä jossain firmoissa. No, tietysti sitä voi käyttää niin paljon väärinkin tota nettiä, mut kyllä siitä nyt äkkiä se nyt tuloksessa huomaa, jos sä siellä jotain tablettia katselee, etkä töitä tee. Siinä kyllä joku järki tarvii olla. Kyllä itse on kattellut joka ainoa tuo suomalaisen saattaa kuunnellut suomalaisen sarja, mitä tulee. Mä tiedän vuorosanakin monesta sarjasta toi. Pelkästään sen takia, että mä oon kuunnellut ne niin monta kertaa. Tietysti ne sarjat on semmosia, mitä mä oon telkkarista ennenpäin nähnyt, en tiedä mitä niissä tapahtuu. Joku talvisotasarja, en tiedä onko se 10 kertaa kuunnellut töissä, ja joku Metsolat, en tiedä kuinka monet 10 kertaa. Toi radio on vaan jollain tavalla semmoinen punainen vaate meikäläiseltä, mä en periaatteesta kai en jaksa sitä kuunnella. Ilmeisesti nimi on mones vihose meikäläiselle, tuo ei tarvi tota jantteri, ei tarvi töihin pyytää kerran. Se ei muut kuin kattelee tablettia töihin. Mut niin kuin ennenkin sanonut, että mä tästä firmasta en tuu pois lähteelle ja lopputiliin tuu. Ja ei sitä nyt ainakaan kauhea todennäköisesti. En oo lopputiliin saamaskaan. Mut joo, se siitä. Mun mielestä se on vaan positiivista, jos joku saa aikas vielä paremmin kulumaan täällä töissä, tekee muutama tunnin pidemmän päivä sen takia, että siellä on mielekäs olla siellä töissä. Se työteko, se on vähän niin kuin menee siinä sitten samalla, kun sä kuuntelet jotain hyvää äänikirjaa tai mitä sitten tekeekin, mutta mun mielestä se on vähän ihmeellinen asenne. Mä en tiedä, onko se tarvinnut juttua sitten sen 60, 70, 80 luvun ajatusmaailmaa, että vähän niin kuin, että kaikki vaatteet päällä, mitä löytyy ja töihin, ja vähennetään sen mukaan, mitä lämpöä tulee. No, ajatusmaailmoita on monia. Tonne meidän pomolo on vähän sama ajatusmaailma sit ilmeisesti kuin meikäläisen, kun se itsekin äänikirjoja kyllä haluaisi kuunnella, mutta kun se niin puuautoja ajelee, niin siinä ei kauheasti ehdi, kun se on aina puhelimesta se, mitä ehdi kuuntelemaan. Kuuntelisi ilmeisesti paljon mieluummin
yrittää paljon enemmän niitä, jos vaan voisit. Ja silloin kun se on ollut nuori, mutta ei komea, niin silloin, se on, silloin kun se moto on ajanut, niin se on kuunnellut. Ei ole ollut mitään tämmösiä tableteita tai näitä, että on joutunut kuuntelemaan CD-levyä, niin niitä silloin ilmeisesti aika paljonkin. Kyllä se tää kun vuosikaudet rypyättää, niin jollain tavalla siinä koittaa tehdä vielä mielekkäämpää tästä työteosta. Et kyllä se aika lailla sillä lailla taitaa mennä, että jos tähän alalle oot lähtenyt, niin kyllä se jollain tavalla tarvii tätä ammattia mielekkään pitää, että sä tähän ammattiin tulet. Saatana, kun tuo paukkuu tuo runkoukka. Joo, semmonen. Kyllä toi kirja painaa nyt. Kyllä tulee nyt harmillisen paljon tuota lahoa, että olis kyllä nättiä. Nättiä tukkii tulis muuten, mut ei paljon auta. On sen verran lahoa. Enhän siis vaihtanut ketjuun tietysti tosa, mutta sen vaan sattui jäämään. Nosti sen tohon kouran. Joo, mihin mä sit mahdoin jäädä. Joo, uuteen motoon. Nyt julkaistiin ne uudet kouramallit ja siihen tulee nyt tuo Haralan laitoi viesti, että mahtaako kumpi koura tulla, ja se sai nyt siihen sit vielä laitettua toi vittuja taas halu. Toi siihen tulee nyt sit se 42. Oliko se nyt sitten 425? Koura. Toi ei siinä nyt ole ilmeisesti paljon muuta kuin letkutus ilmeisesti vähän erilainen, ettei nyt mitään muuta ihmeellistä ole. Mielenkiinnolla odota, millainen. Jos on jotain kokemuksia 415, niin kirjoittakaa viestiä, millainen härpäke se on. Hyviä ja huonoja puolia. Jotain, mitä kannattaa tehdä heti ennen kuin vie ainoallekaan leimikolle. Onko jotain semmosia, mitä pystyy. Mä en tiedä, kuinka paljon se on erilainen kuin 4.15 tai 4.25. Semmonen.
jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin laita tilaukseen. En ole vieläkään suorittanut sitä 2000 tilaa ja arvontaa, enkä kyllä vielä mitään kilpailuukaan siihen, mutta tarvii nyt vähän skarpat muutenkin tässä. Rikoks mä meinasin, että mä teen kerran kuukaudessa video, mutta sit kun niitä pyyntöjä tulee kuitenkin nyt niin kauhean paljon olevina, että toi miksei oo tullut uut video ja mikä kestää ja bla bla bla, niin jos mä nyt 2 videoa niin kuukaudessa tai 2 viikon välein niin koittais tehdä, niin riippuu vähän aina mielenkiinnosta muusta sellaisesta. Oliko ensimmäinen terve puu pitkään aikaa? Siitä tulee vielä tukki. Siinä olisi ollut hyvä joulukuun se latva. Ei ole varmaan kotiasiaa vielä joulukuusta voi olla. Emäntä heittää uko kuin kuusekin yhtä nopeasti ulos. Tässä viimeisen pari kuukauden aikana taas Kähkönen tullut tutuksi. Onpa tullut haettu osa. No, nää on näitä välissä. Mäenpäällä paljon terveempää tää puu, et en tiedä onko se vaan joku juuri mikä se nyt on nimeltäs juuri kääpä. Mä en tiedä mikä ton laho aiheuttaa. Kyllä se nyt toisaalta vähän puhuu kyllä se toukankin puolesta, kun täällä olisi taas lahoa sen paljon. No siinä on sitä lahoista. No, täällä on kyllä paljon. Täällä seudulla kyllä ollaan hovikkaa, ettei siitä ei pääs yli eikä ympäri. Tuommoinen hieno kalliotöyrä, se ei sitä nyt tästä näe. Se tää kiertää tää leimikko tuon kallioon. Ja kun tää runkolukko on vähän semmonen ja tämmönen, niin tuo se on mielenkiintoista keikkuu tuossa kallioreunalla. Tämäkin puu olisi kaatanut moottorisahalta tuohon, niin se olisi ollut päivä konkella. Kuuntelin tuossa tuo Einari Wigrénin äänikirja kans. Varmaan on aika moni muukin tämä ammatinharjoittaja ja tuo ihan hyvä kirja oli ja moni on kysynyt, että minkä takia meillä on vaan pelkkiä vihreitä. No, monta kertaa vastannutkin, mutta mä en oo ikään oikeastaan Ponssehytissä oikeastaan käynyt, mutta eiköhän se vähän sillä lailla mene, että sen
lauluja laula, kenen leipää syöt, että tota... Jos pomo ostais ponsse, niin sit laittais ponsseli, ja jos se ostais punaisen, niin sit laittais punaiselle, ettei se... Ei se todennäköisesti kyllä tuo siit sit... Siitä sit eroa, mutta tossa on ne hyvät huollot kaikki tuossa vieressä ja takuu ja kaikki nää pelaa sen verran hyviä. Ainakaan nyt on vielä kuullut, että merkki vaihtuisi. Ellei jotain dramaattista satu. Haralla potkaisee tyhjään, niin merkki vaihtuu. Joo, tää oli nyt tämmönen video lyhykäisyydessään tehnyt. Tätä samaa pätkimistä nyt. Nää videot on, etteipä se nyt se ihmeempi. Ihmeellisempi joo, mut tämmönen, ja toivotaan, että mettäomistajakin tykkää videosta. Näkee, miltä se homma näyttää täältä hytistä katsottuna ja sellainen. Laittakaa kommentti, jos jotain sydämellä ja niin päin pois. Moro!